Ei mennä. No menihän, katoppa tuolta. Se meni jo vituiksi, koska siellä on vittu vettä. No mennään nyt äkkiä ottaa se pois. No, vittu, mitäs meinasit? Mut tehdään toi vaan sisällä. Joku ottaa nuo lankut. Saadut lankut. I don't look thick till I turn around check. My best friend's mom hot check. Hyi vittu. Tästä tulee ihan vitun kaameen näköinen, kato. Vähän priikkaviikaa. No nyt tänne. Mennään. Tää myllyttää. Anna kuiva paperi vittu. Tuo on läpi märkä. Kuiva paperi. Hommathan meni nyt heti aluksi vituiksi. Niin missä me nyt mennettiin maalata tää? Tossa. No siis senhän voi vaan maalata näin. Se pistät tuohon. Niin. Ja sit me saadaan sit sivuilta se helposti pois. Mut sit meidän pitää kuivaa se hyvin. Mutta se turpaa haisee ihan vitusti. Tässä on osio maalauksiin. Lähikuva. Lähikuva. Kauempaa. Tää kusee vieläkin, kato. Sä teet liian läheltä. Ota se äkkiä pois. Ei se on ihan sama kuinka kaukaa se vedät. Hyi vittu mikä pöllyt. Annappa mä koitan. Täältä tulee kyllä mustat seinät tän jälkeen. Häh? Kyllä. No, tää savulua. Hitaasti, mutta varmasti. Taas noin. Oho. Miksi se tankopuoli käänny? Joku kannattaa vähän vitusti vastaan. Kato vittu, heti kun minä hoidan hommat, niin nää oikeesti toimii. Tää nyt tulikin koko tiimi. Voi vittu. Tätä mä just tarkoitin. Tultiin raiskaa KTM. Sitä pitää aina kiusaa. Mä tein uuden videon tänään. Hyvä. Miksi teidän pesuammat maalaa sitten? No. Kuvaa mua. En mä kuvaa, ei mulla ole kamera päällä. Tässä on räti. Sori mä polta. Sinä olet alaikäinen nuori. Miksi sinä kysyt tupakkia täysikäiseltä? Tää ei mene YouTubeen sitten. Ei mene. No niin, video korvataan. Hei, mä haluun yhden. Eikä. Jere, näyttääks ensi kesän tälle, kun sä oot polttanut vähän kumia? Ja sitten? No. Ei näytä. Sit jää vähän koneen remppää.